Sekin herää, tässäkin herää. Noniin! Täälläkin on! Täälläkin on! Varokaa tätä! Varokaa tätä! Se herää ihan just. Tulee sit ylläreen. Haluatko sä mennä edelleen? Mitä? Haluatko sä mennä edelleen? En vaan, sä oot ollut hyvä siinä. Sä oot ollut oikeesti, se on sun ja sä oot pärjätty. Mulla on liikaa. Hei, onks sä nyt? Yeah.
Du måste smaka så mycket. Oh my god. Hell no. Du, jag känner mot dörren. Siinähän luki, että... From the director of Venom and writers of Deadpool comes the motion picture event of the year. Kaisi, old man is... Oh, tiny! Now you're not. Now you are. Now you're not. Now you are. She is adorable. Zombieland, Double Tap.